Kävi ihan oikeesti aivan tomerasti ja se mikä on just, että silloin niinku häntä heti hyvin nopeasti aina pystyssä, se ravistaa itsensä ja taas jatketaan matkaa, että mitä seuraavaksi tehdään. Miltä susta itsestä tuntuu, oliko oma eki mukana? Joo. Se vähän silleen yllätty, että se oli noinkin niinku tomerasti mukana, niin. Se on välillä vähän epäluullinen kuitenkin. Joo. Kyllä se niin nyt ajatteli sillä lailla kuitenkin, että hitsi, että kaikkea täällä tapahtuukin, että hänen täytyy nyt ottaa näihin kantaa. Että katsotaan nyt kohta kohdalta, mitä me tänne laitettiin. Eli toimintakyky, ensimmäinen kohta tässä pöytäkirjassa. Toimintakyky tarkoittaa sen koiran kykyä itsenäisesti ratkoa näitä ongelmia. Ja mielellään vielä sillä rohkeana, reippaalla ja järkevällä tavalla. Meidän erikoiskokeet on kelkka ja pimeä huone. Mutta kaikkia osioita arvioidaan siis koko testiradan ajan, että ei ne riipu vaan siitä, että miten ne erikoiskokeet menee, vaan niin kuin kokonaisuus ratkaisee. Ja no, se tarvii sekä kelkalla että pimeässä huoneessa vähän ihmisen apua, niin kuin huomasit, että sä joudut kiertelemään sen kelkan kanssa. Sitä kyllä kauheasti, niin kuin, se yrittää tulla, mutta se rohkeus ei tosiaan aivan riitä itse tulla sinne. Se tarvii apua, että sä vähän kiertelet siinä ja sitten kun ollaan yhdessä siellä, niin sittenhän se on niin kuin ihan, että no okei, tää on aika jees. Sama kävi siellä pimeässä, että se kävi siinä tietyspisteessä asti, tuli takaisin ja näin ja seilasi sitä väliä. Ja sit se tartti minut saattajaksi, että hän ja vähän pantiin valoja, niin sit hän uskalsi mennä sinne pitemmälle. Mut toimii joo, ja sit noissa hyökkäystilanteissakin, niin siellä se oli aika tomerana itse asiassa kuitenkin. Mut se toimintakyky omatoimisesti ratkoon näitä ongelmia on pieni, niin tuolla esityksellä, kun apuja tarvitaan, niin ei sen enempää voi saada. Sitten toi terävyys, erikoiskoe on meillä toi seinä, eli miten koira aggressiivisesti vastaa, jos se kokee itsensä uhatuksi. Ja tällä on muutenkin kyllä niinku ihan selkeät mielipiteet siitä, että niinku miten häntä saa käsitellä, koska tuollakin kun se kävi sitten tuon puolustuksen jälkeen Aulille niinku kommentoimaan, niin sehän oli vähän niinku semmoista itsensä puolustamista siinä, että heilavatti, että mamma jätti mut tänne ton kanssa, että mä en ala ollenkaan, että sellaista kiroilua sitten niinku siihen suuntaan. Ja tuossa seinässä se oli ihan pätevä ja vakuuttavaa. Kyllä se ihan ensimmäisestä rasahuksesta ei tule ääntä, mutta se seuraa tilannetta, sitten se alkaa oikeasti olemaan kiukkunen ja mitä lähemmäksi mä tunnin, sitä kiukkuisempi se koira on. Mutta sitten taas se, että sen hyökkäyksen jälkeen, niin sehän on ihan jee, me ollaan kauhean hyviä kavereita, että antaa anteeksi kuitenkin sitten. Eli terävyys, me sen pantiin tämä tämmönen +2 suuri ilman jäljelle jäävää hyökkäysoloa, koska se on sillä aika pinnassa ne terävyysreaktiot, että sieltä tulee hyvin helposti sitä kiroilua, mitä helvattia täällä sattuu ja tapahtuu. No puolustushalu, kun te kimpassa menette tonne, niin se ottaa kantaa kyllä ja siinä yrittää kertoa tälle tätille, että ei tänne tarvitse tulla. Eli se on +3 kohtuullinen hillitys. Siellä se ei ollut niin räkäinen siinä tilanteessa, mutta just se jälkikäynti siinä, niin se oli sitä terävyyttä kanssa osittain. Ja sitten myös on sinun komentamista, että helvetti jätit nyt tämmöiseen paikkaan. Se on niin, tää ei nyt käy laatu palvelijaa. Taisteluhalu erikoiskokeena tuo meidän alun leikkiminen, semmoisen sosiaalisen taistelun koe ja sitten kaikki muu sinnittely täällä, että miten se koira yrittää ja haluaa selvittää asioita. Ja siis Ekikin kyllä haluaa ja on ihan niin kuin silleen, se kelkkakin, niin se teki yrityksiä, mutta kun se viimeinen kantti aina pettää, mutta se ei hyytynyt missään kohtaa. Ainahan se niinku liikkui ja kiersi ja tuli vähän tuolta ja voinko mä tulla tuolta emännän jalkojen välistä tai jostain, mutta just se rohkeus siltä puuttu. Mutta itse taisteluhalu, se semmoinen sinnittely, niin se on +2p kohtuullinen tai pieni kohtuullinen, pitää sanoa niin päin tämä. Et vaikka se leikki ei mitään maailman mahtavinta ollut, mutta sillä on oikeasti niin semmoista sitkeyttä ja sinnikkyyttä, mikä tämmöisellä pienellä rottakoiralla kyllä kuuluu ollakin sitten, että se yrittää ja yrittää ja yrittää. No sitten hermorakenne, miten tässä testi aikana kuormittuu, niin se on nyt tämmönen kuin +1p hermostuneen pyrkimyksiin. Tämä vaatii ehkä vähän selitystä, koska koira kuitenkin aika nopeasti kasaa itsensä ja nostaa tuo hännän pystyyn, mutta se, että sen reaktiot oli esimerkiksi just siinä puolustushyökkäyksessä, niin sehän ei ollut tavallaan niin ärsykkeen mukaista, että se otti vähän turhaa siinä semmoisen vaiheen päälle, koska ne oli Aulin kanssa tehnyt jo sovinnon. Ja sitten se jäi sille, että hei, että sillä jää vähän semmoista, että kuitenkin hyrrää pikkusen liikaa jossain kohti, että se on sen takia se hermostuneen pyrkimyksi. Aivan, joo, että se ei aivan, mutta sitten temperamentti myös vähän ruokkii sitä, koska se on erittäin vilkas +1. Se ei aina pysty ihan keskittyä siihen, mitä kulloinkin. Ja sitten se vähän just kuvittelee, että mitähän täällä niinku on, että liian vilkas mielikuvitus tällä pikkusen voisi sanoa näin. Kovuus, no miten se muistelee näitä ikäviä asioita? Tässä sulla ehkä on niitä arkipäivän haasteita, koska tää ei kauheasti huomaa mitä täällä niinku tapahtuu.
Se on kohtuullisen kova +3. Sitä ei nämä meidän tekemiset täällä hirveästi järkytä. Et sen jälkeen kun se on tosiaan itsensä ravistanut, kolistanut ja matka jatkuu, niin ei huomaa enää, että jos oli joku kelkka tuolla tai haalari tai joku ihan sama. Niinpä. Sitten tämä luoksepäästävyys +2A, luoksepäästävä aavistuksen pidättyvä, niin sehän on ihan ok, mutta ei vieraat ihmiset ole sen juttu. Eli ei se ole mikään voimavara sille, että on vieraita ihmisiä, mutta me pärjätään aivan hienosti sen kanssa. Ja laukauksista, no se on täysin laukausvarma. Yhteensä tulee 114 pistettä tästä, koska tuosta toimintakyvystä tuli vähän miikkoja, niin, mutta niin nämähän on ihan kivat tämmöiset kääpiöpinserin pisteet, ei tässä ole mitään niin kuin sen kummempaa. Kiitoksia, Eki oli oikein hauska.